Joo, tässä taas. Kiinan valtion tai kommunistisen puolueen yksi valttikorteista on se, että kun omassa maassa menee kaikkia huonosti ja muita ja ihmiset ei pysty protestoimaan millään tavalla, tai jollain tavalla pystyy, mutta siitä yleensä seuraa sitten matka jonnekin mielenkiintoiselle leirille uudelleen koulutustilanteeseen tai katoaa vähäksi aikaa, niin kuin Kiinan rikkaan mies Jack Ma huomasi sinänsä, sehän katoksi vähäksi aikaa ja no, en tiedä mitä se nyt tekee. Kyllä se palasi, mutta no, on ollut hiljaisempi siitä lähtien. Mutta Kiinan hallitus, sillä on mielenkiintoisia opetussuunnitelmia ja opetusohjelmia ja muita, mitä kaikkea sen netissä liikkuu. Yksi niistä on viha ulkomaalaisia kohtaan. Ja sillä on valitettavasti, kun tällaista viljellään koko ajan, no yleisesti Kiinan mediassa, ja mainittakoon, ainoastaan Kiinan mediassa liikkuu ainoastaan ne, mitä hallinto haluaa liikkuvan. Jos kaikenlaista kritisointia hallintoa tai sen viranomaisia vastaan tulee, niin ne löytää sut. Ja sitten tuleekin ongelmia. Mutta joitain rikoksia silti aina tapahtuu. Tässä tapauksessa oli, että Kiinassa, kun siellä on ulkomaalaisia, esimerkiksi Japanista, joilla on työsuhteita tai muita kansainvälisiä kouluja tai japanilaisia kouluja, joissa lapset on niin kuin paikallisten työntekijöiden, jotka toimii siellä etänä niin kuin sinänsä, niin siellä on lapsia. Ja valitettavasti muutamia puukotustapauksia on ollut. Tässä on niin kuin, no, suoranainen viha ulkomaalaisia kohtaa, sinänsä japanilaisia kohtaa aika iso, no johtuen minkälainen historia on sinänsä, mutta myös amerikkalaisia ja en tiedä onko minkälaisia eurooppalaisia kohtaa sinänsä. Eli tässä on kohteena ollut sitten tällaisia lapsia ja kansainvälisiä kouluja. Mainittakoon, että kiinalaisessa systeemissä vihaa myös kohdistuu joissain tapauksessa lapsiin, sehän on sen tulevaisuuden tappamista, että joissain tapauksessa ehkä niillä, ne jotka tekee, niin ei ole enää mitään. Ja sitten tuleekin hemmetinmoinen ongelma, kun on tällainen kuristava ja täysin totalitaarinen järjestelmä. Niin jollain tavalla kapinaa sitä vastaan tehdään sinänsä. Mutta tässä on Kiinan järjestelmällä on yksi tapa, niin kuin sanoin, että se koittaa syyttää ulkomaalaisia kaikesta, että sen takia menee kurjasti. Ja sillä on tiettyjä seurauksia. Niin kuin erilaisia puukotustapauksia on ollut sinänsä. Erilaisia, no, työntekijöitä, jotain johtajiakin kohtaan, jotka on ulkomailta ollut, että tehnyt niin kuin työjuttuja sinänsä. Ja niin kuin sanoin, jossain tapauksessa lapsiakin kohtaan. Ja mainittakoon, että kun, sitten kun oli ihmisiä, jotka toi kukkia niin kuin sinne tapahtumaan, että hei, tämä oli aika surullinen tapaus, ollaan pahallaan, niin nämä kukat kerätään pois. Ne ihmiset, jotka tuo kukkia, joudutaan naamioitumaan ja sitten jotkut yrittää kuvata heitä. Nehän piiritti kuvaa ja pakotti sen deletoimaan sinänsä. Kun oli joku äärikansallinen, joka sitten pystyi järjestämään ongelmia näille ihmisille. Mutta sitten mediassa liikkuu joissain tapauksissa vähän, no, kantaa ottavia siinä, millä tavalla japanilaisia ja muita ulkomaalaisia kohdellaan. Ja sanotaanko niin, että siinä on vain valtion tukemia, Kiinan kommunistisen puolueen tukemia näkemyksiä sinänsä. Ja se voi olla ainoa, millä kommunistinen puolue pyrkii pysymään vallassa sinänsä. Valtava määrä tyytymättömyyttä koitetaan saada, että ne kohdistaa sen ulkomaalaisiin sinänsä. Niin. Sillä tavalla tulee. Ja sanotaanko näin, että rasismi, mitä Suomen verkossa liikkuu, tai Euroopan tai muualla, ne on aika lievää verrattuna kiinalaiseen järjestelmään. Siellä löytyy kyllä aika rajua rasismia ja muita muihin kansallisuuksiin ja erilaisiin ihmisryhmiin kohtaan. Jos et usko, niin kyllä niitä netistä löytyy sinänsä. Karua juttua. Voitehan te katsoa Googlen käännöksillä, mitä ne sanoo, mutta no, on se nyt aika mielenkiintoista, sanotaanko näin. Eli tässä on se vaara, mitä jotkut pelkää, jos Kiina yrittää isompaa sotaa siitä syystä, että se saisi kansan huomion pois, vaikka se häviää sen, joka on todennäköistä, koska Kiinan huoltoyhteydet polttoaineille, lannoitteille ja muille tuotteille katkaistaan ja samoin sen kauppasuhteelle käy aika hemmeti huonosti. Niin siinä voi olla, että kommunistinen puolue koittaa siellä ulkomaalaisvihalla pitää itsensä sitten pystyssä. Ja aloittaa sodan just sen takia, että se voi sanoa, että me romahdettiin ulkomaalaisten kanssa takia ja muista sitten. En tiedä, onko tämä mahdollista, mutta yksi teoria on tämä. Eli tämä on huolestuttava tilanne, mihin suuntaan Kiina menee. No, Venäjä meni pari vuotta sitten vähän rajummin sille suunnalle, mutta vuosikymmentiä aiemmin oli merkkejä ilmassa. Niin kuin Kiinassa lapsia koulutetaan pistimen käyttöön, että siitä sitten näitä tiettyjä kansallisuuksia ja muita sitten pistellään, jota mielikuvituksella tehdään. Eli aika sinne opettaa ne lapset toimimaan sinänsä. Eli tämä on Kiinan tilanne sinänsä.
tiettyjä purkauksia tapahtuu ja osa kohdistuu ulkomaalaisia vastaan. Ja valtio niin kuin koittaa siihen suuntaan ohjata, ettei tulisi kotimaassa ongelmia sitten hallinnolle itselleen sinänsä. Mutta on nähnyt silti aika karua. Ja tällainen yhteiskuntajärjestelmä, joka ylläpitää, niin no, sanotaanko se, että se on uhka. Kiina ja sen kommunistinen hallinto ei ole ystävä, se on vihollinen. Ja tässä vaiheessa oikeasti kannattaisi kaikki kauppasuhteet ja muut koittaa vähentää merkittävästi, ettei tarvita jotain Taiwanin sotaa tai Filippiinien kanssa olevaa kahakkaa siihen, että hei, nyt on oikeasti katkaistava. Vähän niin kuin Venäjän kanssa sinänsä tehtiin, että kauppasuhteet ja kauppasaarto laitettiin. No, siinä vaiheessa lähti omaisuus, mitä sitten Fortumin sijoitukset ja niin päin pois sinänsä. Jotkut vielä poliitikoistakaan haluaa, ja että hei, ollaan kauppasuhteessa. Aho! Niin, ehkä kannattaisi pysyä kaukana tuollaisesta järjestelmästä ja mitä se opettaa ihmisille. Saa nähdä, tämä tulee päättymään aika ikävästi. Tässä kaikki. Jatkoi.